Maanpuolustuskoulutusyhdistys tarjoaa hyödyllisiä taitoja arjen vaaratilanteisiin ja poikkeusoloihin. Varautumis- ja turvallisuuskoulutus on avointa kaikille kansalaisille. Kursseille voivat ilmoittautua reserviläiset ja tietysti kaikki muutkin iästä ja sukupuolesta riippumatta. Tarjonnassa on kursseja eri puolilla Suomea lähes joka viikonloppu. Useimmat kurssit toteutetaan Puolustusvoimien tiloissa ja harjoitusalueilla. Pääset liikkumaan luonnossa kaikkina vuoden aikoina. Opit vesillä ja jäillä liikkumisen taitoja sekä selviytymistä haastavissakin oloissa. Öljyntorjuntakursseilla pääset harjoittelemaan yhteistoimintaa viranomaisten ja muiden järjestöjen kanssa. Maastossa harjoitellaan suunnistusta, ensiaputaitoja, ruokahuoltoa ja leiriytymistä. Etsintä- ja evakuointiharjoituksiin tuovat lisää asiantuntemusta poliisi- ja pelastusviranomaiset. Itsepuolustustaidot, henkiset taidot kriisitilanteissa tai kyky toimia sähköttä ovat tarpeen monenlaisissa oloissa. Kouluttajina toimivat asiantuntevat vapaaehtoiset kouluttajat. Paikalliset koulutusyksiköt vastaavat kurssien käytännön toteutuksesta. Toiminnan rahoitus tulee puolustushallinnon määrärahoista ja kurssimaksuista. Viikonloppukursseilla majoitus on järjestetty joko kasarmilla tai maastossa teltoissa. Ruokailu kuuluu kurssihintaan ja se tapahtuu joko varuskunnan muonituskeskuksessa tai maasto-olosuhteissa. Kurssi-ilmoittautumisen yhteydessä kerrotaan tarkemmin, mitä varusteita tarvitset mukaan. Yleensä maastovarusteet jaetaan lainakäyttöön kurssin ajaksi. Tule mukaan maanpuolustushenkiseen toimintaan ja tutustu monipuoliseen kurssitarjontaan osoitteessa www.mpk.fi. Tervetuloa mukaan kursseille!